sieltäkin sitten terveisiä. Ja oikeastaan tuossa istuessa katselin tätä mahtavaa kuvagalleriaa tässä ja ymmärrän, että siinä on historiaa. Siinä on suvun historiaa sukupolvesta toiseen ja siinä on musiikin historiaa. Siinä on paljon sellaista, jota se kertoo. Meillä oli siellä Tallinnassa toissa iltana sellainen iltakirkko. Sellaisessa kirkossa, jossa on ollut koskaan aikaisemmin siellä Tallinnassa käynyt. Se on ruotsalaisten kirkko. Se on siinä Tuonpäämään lähellä Nikulistenkin kirkko, missä se siinä sitten on. Ja oli oikeastaan hyvin juhlavaa olla siinä ja toisaalta järkyttävääkin olla siinä kirkossa. Se oli todella vanha kirkko, muistaakseni 1500-luvulta tai Ruotsin Suomen ajoilta. Ja se kirkko oli kokenut niin kuin muutkin kirkot siellä kovia. Se oli ollut maallisessa käytössä ja vaikka missä. Mutta nyt se taas palveli Jumalan sanaa ja sen jyhkeät vanhat holvit ja siellä muistotauluja siellä seinällä, en ehditty käydä katsomassa, mutta kertovat sen kirkon vaiheista. Ja se aivan niin kuin itsestään tuo mieleen sen, että taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani ei koskaan katoa. Ja se on ilo siellä sukulaiskansan keskellä, että kirkot ovat päässeet palvelemaan taas tätä ydintä. Ja sama asia sopii tietysti meille itse kunkin kotiin ja kunkin elämään. Ja uudelleen sitä joutuu muistuttamaan, että taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Siellä Piritan kylpylässä sattumoisin, tai meidän etukäteen tietämättä, tapasin 2 piispaa, suomalaista piispaa. Toinen oli tämä Espoon uusi piispa, Mikko Heikka, ja hän oli siinä lähdössä pois päivä aikaisemmin kuin me. Siellä oli Kotimaalehden sellainen kokous. Ja meillä oli sitten Ilo Kaarinan kanssa sanottu, että voisiko piispan mukana lähettää terveisiä Espoon tuomiokapituliin meidän Liisalle. Ja niinhän Liisa lähetti tekstiviestin, jossa sanoi, että kiitos terveisistä, että perille ne ovat menneet. Mutta toinen oli piispa Sarjola, joka puolisonsa kanssa siellä oli, ja me olemme opiskelutoverit noin aika lailla. Mutta yksi asia, jonka me siinä monenkin keskustelun yhteydessä koimme, kuinka me tässä iässä elämme, riisumisen vuosikymmentä tai aikoja. Totesimme, kuinka monta meidän opiskelutovereista ja muista ovat jo matkansa päättäneet. Mutta me olemme tässä tänään teidän kodissanne ja Jumala on antanut meille elämänpäivän tänään ja saamme uskoa hänen haltuunsa tulevatkin päivät. Sen tähden se sana, jonka haluaisin niin teille ystävät tässä kodissa ja meille kaikillekin oikein jättää tästä kokoontumisesta, tästä sukurokkatilaisuudesta, jolla silläkin alkaa olla jo historiaa. Se ei ole enää ihan vain joku tapa, vaan historia. Ja se on psalmista 103. Siellä puhutaan, että ihmisen elinpäivät ovat niin kuin ruoho. Hän kukoistaa niin kuin kukkanen kenolla. Kun tuuli käy hänen ylitsensä, ei häntä enää ole, eikä hänen asuinsijansa häntä enää tunne. Maria ja Matti, jotka olivat tulossa tänne, kokevat sen nyt hyvin läheisesti. Mutta siinä psalmilaulaja jatkaa, mutta Herran armo pysyy.
se on uuden käännöksen mukaan, se on ikuinen. Ja se kestää polvesta polveen. Tässä on polvesta polveen kuvia. Ja tällainen Jumalan uskollisuus, hänen armonsa uskollisuus, armonsa läheisyys, saakoon meitä jälleen ja siunaa meitä jälleen tässä ja meitä kutakin omissa elämämme vaiheissa. Meistä oli mukava, kun tämä kokoontuminen saatettiin siirtää tähän päivään. Oli paljon helpompi tulla niin, että kun eilen tultiin satamaan, sitten jäädä tähän. Ja mielellämme todella jäimme. Armo pysyy. On sanottu myöskin niin, että risti seisoo, sana pysyy ja armo riittää. Kiitos. Voidaan rukoillakin yhdessä tässä. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että sinun armosi Jeesuksessa, Kristuksessa on asioita, jonka mekin saamme tänään omistaa. Siunaa armollasi tätä kotia ja näitä ystäviä tässä kodissa. Ja meidän kotejamme ja kaikkien meidän omaisiamme, läheisiämme, lähellä ja kaukana. Tässä erityisesti pyydämme, että tuon Eevan ääni palaisi ja terveys palaisi matkan edessä. Ja siunaa se hääjuhla siellä, taikka se juhla siellä kaukana. Ja meillä on omaisia kaukana maan rajojen takana ja täällä kotimaassa. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo ja Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen siunaava osallisuus olkoon meidän kanssamme nyt, aina ja ikuisesti. Tietää Jumala.
tuntuu, niin tuoreena tuoksunsa herkkään. Maan tummassa roudassa juurtunut puu, jo vaaleiden purjeiden kerkkään. Oi varjele työtäsi luoja ja tee, nyt juhlaksi syntymäpäivää. Niin pieneksi Herrani siemenen loin, vaan kasvulle lahjoitit rauhan, jo taimelle selkeän suuntansa soit, ja silmuille suojasi lauhan. Oi varjele puutasi luoja ja tee, nyt juhlaksi syntymäpäivää. Saan katsesi lämmössä varttua näin, ja tuuheta puhjeta kukkaan, ja luottaen kypsyä syksyä päin, ei kylvysi raukene hukkaan. Raukene hukkaan oli tuossa laulussa. Sinä, Eeva, olet monitaitoinen kylväjä. Me tiedämme sen, että kun kevät lähestyy, niin sormet syyhyää, ja mitä enemmän se lähestyy, mitä enemmän se syyhyää. Pitäisi siellä kesäpaikalla panna kukkia kasvamaan ja täälläkin. Ja me tulemme tähän avuksi. Että tässä on, kun me haluamme onnitella sinua syntymäpäivästä, niin ja sitten panemme sinut töihin tietysti sen jälkeen. Töihin niin kylvämään Herran työsaralla, laulaen, kiittäen, ylistäen. Mutta kun sinä kylvät näitä ja katselet, että kasvaako sieltä mitään, sinä näet luojan ihmeen ja Jumalan lahjan, jota koko elämä on. Me ollaan se siinä iässä kyllä jo, että tämmöinen viikon viive näissä onnitteluissa suotaneen anteeksi. Mä ajattelin, kun minulla oli annettu tämmöinen vaativa tehtävä, ja se jännittää tietysti, niin monta niitä on. Sitten mietin, että mistä löytäisi sellainen raamatun lause, jossa olisi yhtä monta sanaa kuin on tässä. Sitten me tuli mieleen, oli sitten se osuva tai ei. Kiitä minun sieluni Herraa, ja kaikki, mikä minussa on, hänen pyhä nimensä. Kiitä minun sieluni Herraa yöksiä yötä. Ja tämä kiitos on tietysti suuri, mitä me saamme elämän kuluessa itse kukin nauttia. Ja minä sain sitten kunnian antaa sinulle tämmöisen vanhan nyt tähän kaulaan, josta saat tänään ottaa pois. Kiitos, kiitos. Ja tässä on sitten näitä tämän päivän kokkeita. Sitten tässä on meidän soppakerhon tervehdys. Ja elämässä tarvitaan aina onnea, niin tässä on nimeltään onnenbambu. Se on juuri tuo. Ihana. Siinä on jo halutkin näkyy. Sen perässä. Emme osaa vastata tähän vaikka suuresti. Puheen. Laulu tietysti. Laulu. Mulla äänti on käynyt tuolla. No älä. Isä, teet siunatkoon. Isä, teet siunatkoon. Taivainen Isä, teit siunatkoon. Suuret kiitos. En osannut odottaa, että oikein näin muistatte. Muistin kanssa on niin ja näin, mutta kolmista tällä. Ai se ei ollutkaan välttämättä, se pysyy tässä. No nyt tervetuloa Rokalle Kiitoksia. ja todella kiitoksia edelliselle perheelle. Käykää tänne pöytään. Joillakin oli jo nälkäkin. Pöydän päässä.
se on oikein katettu. Ai paitsi. Silloinhan on jo pankit kahvit. Kiitos. Mullahan on se ennen. Meillä on teetä tai punaa. Ei nyt teata Mullakin oli täällä. Niin, se kävis. Puutusko se multa jo? Eikö tää käy hyvin tää? Se on ihan aatteen värinen kuin. On, joo. Solmion väriset ei käy, mutta ei se mitään haittaa. Ai ja sitä Ja mutta nykyään katsopas vaan TV-kuuluttajat, niin on kaikenlaisia, kun ravatteja ja eri värisiä näin. Se on yksi. Siinä on sellaisia tuoreita kruaskoja. No ei se Kyllä meillä on valokuvia hirveästi. Niin. Eihän se ihan munatusmaksu, mutta se vero siitä, kun siirtyy omaisuus muulle. Jos ei veritetä, se on verikavera. Mikä ihmisvero sekoilee? No se voisi olla, mutta kuulemma sitä ei saa. Hienosta erittäin hyvästä hetkestä täällä kodissa ja tämä yhteys, nyt kun ollaan vähän kauempana tuolla, niin tuntuu sitäkin arvokkaammalta, vaikka lähtemiset eivät ole aina niin yksinkertaisia, mutta juna onneksi kuljettaa vaikka vähän myöhästyy, mutta ei nyt täältä. Mutta se yhteys toinen toistemme kanssa olkoon ennen kaikkea myöskin rukousyhteyden. Rakas taivaallinen Isä, kiitämme tästä kodista. Siunaa Eevaa ja Joukoa ja heidän perheväkeänsä. Missä he sitten ovat siellä kaukana taivaanissa asti ja täällä lähempänä. Jokaista heitä erikseen. Niin kuin myöskin omia perheväkiämme, omia lapsiamme ja lapsenlapsiamme, kummilapsiamme, omaisiamme ja ystäviämme ja erityisesti niitä, jotka ovat sairaina ja vaikeasti liikkuvia, niin kuin Jaakkokin. Ja monet muut. Kiitos, että olet antanut Eevalle voimia palvella evankeliumin asialla ja meitä muitakin. Ja tänään kannamme erityisesti sinua eteesi kaikki ne surevat, jotka surevat siinä onnettomuudessa menehtyneet. Nuoria ja ketä heitä siellä on sitten ollut. Laske sinä siunaava, armahtava, rauhaa antava kätesi heidän yllensä ja rohkaise kaiken murheen ja toivottomuudenkin keskellä. Sillä toivolla, mikä on sinussa Kristus. Ja Herra, myöskin niitä, jotka jäivät vammaisiksi tai sairastavat onnettomuuden tähden. Ja armaada koko ihmiskuntaa, ja kun se kärsii monenlaisten terrori-iskujen ja muiden keskellä. Herra, kiitos isänmaasta, tästä rakkaasta hyvästä maasta. Älä anna tämän maan keskeltä virran ja sanan hävitä. Ja Herra, sitä samaa pyydämme heimokansallemme, eestilaisille tuossa Lahdentakana ja Karjalassa ja Inkerissä ja missä heitä on. Herra, kuule meitä. Osaamme pyytää Isä meidän, joka olet taivaassa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta
ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kauniisti kirjoitetaan. Eikö se ole Hupasaa? Hupasaa. Tämä oli Ihan Leena toi perheelle ja kuva. meille ja Leena sitten Siellä myös. on. Se on ihan siellä. Se on semmoinen iso pakkaus. Taivanilainen se. Mä oikeastaan panin sen, tuon sen semmosena tänne, että On tuo musta siis se oli kovia antamaan, niin kuin vielä lähtisi ilmiö- tosiaan Leenalle panivat sitten kulttuurin niitä koluja, että väkisään tämän tiedä. piirteistä. Teidän pojat ei saanut mitään. Minulla ei mitään, vaikka Sä minä... saat semmoisen mustan möykyn, missä on... Ai juu, se Pikku- sammakon. Mä sain semmosen levyn. Joo.